Mä haluaisin tietysti kehua kaikkia mun opettajia. Mulla on ollut tosi monta hyvää opettajaa, jotka on ollut hyvin erilaisia persoonallisuuksia. Ollut semmosia, jotka on ruokkinut semmoista niin kuin taiteellista ja luovuutta ja kaikkia niin kuin tätä kulttuuripuolta, mitä mä oon lapsena harrastanut. Ja antanut semmosia toimintavapauksia, koulun tiloja käyttöön ja niin edelleen. Mut sitten on ollut myös sellaisia joitain aineenopettajia, jotka on niin kuin sytyttänyt selvästi sen koko luokan. Esimerkiksi mun seiskaluokan historian opettaja Martti Sorri, vanhempi herrasmies, joka osasi jollain tavalla lukea sitä luokkaa ihan käsittämättömän hyvin ja niitä tunnelmia, mitä siellä oli. Ja siinä luokassakin oli seiskaluokkaa, kasiluokkalla, ja silloin niin kuin murrosikä ja pahin vaihe menossa, niin siinä niin kuin paljon sellaista dynamiikkaa, mikä niin kuin, että hän meni vähän niin kuin pidemmälle kuin siihen opettajan rooliin, että hän opettamisen lisäksi myöskin vähän niin kuin hoiti sitä luokkaa, että miten te niin kuin pärjäätte. Ja musta tuntui, että aina kun hän niin kuin, tuli jollain tavalla, niin se niin kuin tuntui siltä, että hän puhuu just niin kuin mulle. Ja mä luulen, että meillä oli kaikilla vähän samanlainen kokemus. Ja aivan mahtava tyyppi, jota mä oon tavannut kyllä sit sen jälkeenkin, kouluvuosien jälkeenkin. Muistan semmoisen hetken, kun hän voi joskus niin kuin, tytöt siellä niin kuin mietittiin, että pitääkö osata nämä vuosiluvut ja nämä historian tapahtumat, mitkä näistä pitää osata esimerkiksi jotain koetta varten, niin hän sanoi, että vastasi siihen jollain tavalla niin, että ehkä pitää, ehkä ei, ethän sä sitä vielä voi tietää. Että se ei tavallaan ollutkaan niin kuin, ikään kuin, että ei opita sitä tilannetta varten tai sitä koulua varten, vaan niin kuin myöhempää elämää.